kysymys. Kerro. Puhuiko sä noista puoliautomaattipeleistä, ne on nuorin? Aa, sori, joo, mä unohdin. Eli tosiaan... Pittu syytäkin pyytää anteeksi. Virityspelit, eli on näitä kemitarkkuuksia tarjolla. Ja tässä Turkusoft testaa suojalaseja. Työvelinä toimii hän, nimetön sotilas. Tu kauniisti kesti. Noin, nyt sun naamus tulee. Hymyyrkkamäni. Ah, okei, okay, selvä. Jees, aivan sinua pelaamaan. Eli, hei, nousussa olevan tosi. Alku! Peli käy! Oikea juoksee ja vasemmaan tulee yksi. Pari tuli tohon vasemmaan tänne puolelle. Kaksi molemmat pois. Oliver, perkele! Se on aina sää, ketä mun tiputtaa. Armotonta Airsoft actionia. Peli käy! Peli käy! Kalle innostun ennen kuin stoppaat. Vasemmaa menee. Kato oikealta tulee yksi. Kaksi, kolme, neljä. Suurin no... Se loput meni tonne. Nyt tulee suoraan kaksi no. Luokkuteittelua. Eikö se kuultu tuolla noin? Joo. Tuolla näkyy joku. Täällä on lunta, mitä? Jaha, tuolla nyt on. Matti, pääs mulla aika lippain. Tarpeeks? On mullakin! Tu tänne sanoo! Hei, Matti! Mulla tulee! Matti! Matti, mitä sä laajata pari? Se oli toinen, ei se huomannut.